Moi ja tervetuloa seuraamaan taas Vyyriä. Tänään keskustellaan tulevasta ja kolmannesta Stadi Derbystä, missä kohtaa IFK ja HJK. Paikalla mulla tänään kaksi ukkoa, jotka tietää vähän mistä puhutaan. Ensimmäinen Harri, IFK-kannattaja, ja sitten Tuomo, HJK-kannattaja. Ja keskustellaan vähän jätkien kanssa, että mitä odotuksia pelistä on ja miten oma joukkue tulee tämän voittamaan. Kundit, ennen peliä, kuvataan tämä vähän silleen poikkeuksellisesti. HIFK:llä on vielä peli huomenna Lahteen. Ja teillä oli eilen peli tuolla Suomen Cupiin ja tukkaa tuli valitettavasti. Niin. Ensi perjantaina kolmas derby. Ensimmäiset kaksi mennyt, eka oli 2-1. Se oli siis se peli, missä niinku klubi teki, tai kaikki maalit tuli joku kympin sisällä. Kyllä. Ja sitten niinku ihmeteltiin. Ja sitten edellinen derby, niin siitä on muutama viikko ja 0-0, missä ehkä molemmilla oli tontteja. Ja taisi tulla punainen, kuka siellä hölmöili? Se oli siellä, Anna hölmöili siinä 60 kohdalla, otti kaksi keltaista ja ulos. Ja sitten väykkä tuonne selästä ja sen takia Annan horjahti dumariin päin, mutta mitä siinä? Ei, se oli huono. Mutta hei, tätä tää on. Kolmas peli tulos, ensi perjantain peli vielä kaiken lisäksi. Pääsee vielä sitten niinku viihteelle. Millaisia odotuksia? Paras viihde, hei. Ei niin, se on, joo, se on totta. Mut millaisia odotuksia pelistä? Aloitetaan vaikka vierasta. Tuom. No suoraan sanottuna, niin ei nyt mitään semmosia, tai vähän jotenkin semmoset pelosekaset fiilikset, että eihän toi nyt ole järin hyvältä näyttänyt. Eilen Cupin finaali, ei nyt sinänsä niin paskaa peliä, mutta kyllä mä niin yksilöiden varassa ollaan oltu. Et ei mulla ole, no joo, kyllä me sen voitetaan ihan varmasti, mutta ei mun hirveän luottavaiset olot muuten ole, niin kuin, että se saattaa olla. Ja sit se on aina ne ollut aika semmosia, derbypalloahan ne on ollut periaatteessa jokainen matsi, siis ne kaikki viime kaudelle tällä kaudelle, että IFK ylisuorittaa ja tai siis on, IFK on pelannut ihan hyvin, ei siinä mitään, mutta ei ne ollut mitään semmoista, niinku, ehkä vähän enemmänkin saisi olla toisaalta just sitä tunnetta siellä, mutta silti ne on ollut aika semmoista sekavaa fudista, että ei siinä niinku hirveitä jalkapalloisia hienoituksia nähdä, mutta toisaalta sellaista on derbyt. Mutta ei ole järin luottava, tai sanotaan, että vähän jotenkin, niin kuin tämä kausi nyt on varsinkin ollut vähän vaikea vaihe, niin ei voi sanoa, että lähtee ihan rotsi auki. Harri. No sanotaanko näin, että mulla on, mä itse näen sen niin, että kaikki paitsi voitto on pettymys tällä hetkellä. Me ollaan kahden pelin voittoputkessa, okei, ei ole ollut ihan kovimpia joukkueita, mutta me ollaan nyt saatu se meidän peli käyntiin, kaivettu se meidän alkukaudesta hukattu potentiaali esiin, kolme tappioton totteluun, sitten taas toisinpäin naapuri ei ole onnistunut oikeastaan koko syyskuun aikana kovin hyvin, että mä en itse ole heidän, jos mun pitäisi katsoa tätä niin kuin heidän lasien läpi, niin en luota yhtään esimerkiksi tähän Akseli Pelvakseen ja kumppaneihin tällä hetkellä, että ei ole vakuuttanut ainakaan mua, että yhden voiton nyt tässä kairas, mutta vaikeata on ollut ja nyt on meidän paikka iskeä. No tuon sä toit esiin, mä oon täysin samaa mieltä, että klubi nyt tällä hetkellä on vähän kontannut, että esimerkiksi puhutaan siitä pikkusen, mutta ei HIFK:n kausi nyt ole ihan niin kuin putkeen mennyt. Ei, mutta meidän ongelmat on ollut enemmän siinä, että alkukausi meni siinä, että me ei saatu meidän peliä toimimaan. Et meillä on kyllä niin kuin pelaajamateriaali on ihan liiga tasoa, että aina voidaan ajatella, että voi olla paremminkin. Mutta meillä on tällä hetkellä ihan hyvä liigajoukkue ja meillä on mahdollisuus voittaa kenet vaan. Mutta kun se alkukausi oli vaikea, sitten se söi itseluottamusta ja semmoinen negatiivinen kierre lähti. Niin nyt kun me saatiin se pysäytettyä ja lähdettyä niin kuin kesken kauden nollasta, niin nyt on tullut tuloksia. Tietenkin aika on käynyt vähin ja ollaan sen takia tässä karsintakurimuksessa. Mutta kuitenkin pelaajat on tällä hetkellä luottaa itteensä ja uskotaan siihen omaan tekemiseen. Meillä on selkeä suunta, mihin me ollaan menossa. Eli Muurinen on laittanut jätkät tietyille paikoille. Ei olla liikaa lähdetty sotkeen ja tekee semmoista rotaatioa, vaan ollaan otettu semmoinen selkeä linja, että mihin ollaan menossa. Ja nyt se toteutuu sitten käytännössä. Ja mulla on hyvä fiilis nyt sitä derbyä ajatellen. Ei pidä vielä ajatella kuitenkaan sitä. Meillä on huomenna Lahdespeli. Ja mikäli me siellä voitetaan, niin sen jälkeen niin kaikki on mahdollista. Innolla odotan, mutta tietenkin toi Lahti pitää niinku hoitaa ensin. Ja se on meille periaatteessa jopa tärkeämpi peli tässä vaiheessa, että
saadaan ne pisteet, koska se ratkaisee jo meidän asetelmia tässä vaiheessa aika paljon, koska Interillä on kuitenkin sitten myös peli, ja me odotetaan myös heidän pelejä tässä seurailemaan myös, mitä he onnistuu. Niin, että siis tilannehan on siis tosi herkullinen, että tavallaan klubilla on tärkeät pelit, että teillä on 4 peliä jäljellä. Mestaruudesta Mariehamina ei ole ihan rinnalla, niillä on peli vähemmän, mutta 3 pistettä vähemmän myös. Että, et, tota, niin, mitä sä mieltä olet esimerkiksi siitä, että esimerkiksi viime vuonna, kun Siku otti muutama tappio. Tai toissa vuonna. Niin, toissa vuonna, niin anteeksi. Niin silloin, kun tota, niin fanit kävi aika kuuman, mutta nyt kun Bana on ottanut 3 takkia, niin jengi oli silleen vielä niin kuin luottavaisesti, että kyllä tämä vielä kääntyy. Oliko? No ei, niin. Mä en niinku oikeesti, siis se mulla on aina ollut sen verran, että matseja on tullut nähtyä, että ei niinku se, että me oltiin aikaisemmin ylikyläjengi jossain vaiheessa, niin eihän kyllä fudiksessa liigassa, mistä tahansa liigassa, niin tappioita tulee. Vaikka olisi mikä nippu, niin aina tulee tappioita joskus siis, että ei tavallaan se tappio, se on enemmän se niinku peliesitys, että miltä se näyttää ja no. En enää muista sun kysymystä, mutta sä kysyit, että oliko vielä luottoa. En mä tiedä, mulla ei ole ollut pitkään aikaa Banaa klubilainen huolimatta Kitkeristä kommenteista lähtiessään Honkaa ja Honka vuosista, mutta se on kuitenkin niin kuin HJK-ränkkien kautta tullut ja muuta ja on tsemppärissä painanut täplät sisään ja näin. Et se on niin kuin meidän äijin, mutta se, että onko se oikea kaveri niin kuin valmentamaan tällä hetkellä klubi edariin, niin on toinen juttu. Et varmasti hyvä jalkapallovalmentaja ymmärtää asiasta, mutta kyllä me vähän ehkä, niin kuin, en mä tiedä ikävyyksi, mä oon joskus sanonut, että mä enää koskaan juo kokista, kun Mursu meni julleihin, mutta se, että kyllä mun vähän ikävä semmoista henkistä valmentajaa on myös sinne, että kyllähän tuosta näkee, että se on niin kuin Banakin, luulisi, että sillä on systeemi, mutta silti se perustuu oikeasti tällä hetkellä vain yksilöihin. Se näkee Tanakan poissaolossa, se näkee se, että Morelos pitää koko ajan jengiä niin kuin kuivilla. Se näkee, että kun Taivo tulee takaisin. Et en mä tiedä, onko mun luottoa siihen Banan ollut oikein enää moneen aikaan. Ja sitten noin tommoset konttaamiset, aina tulee vaikeat vaiheet. Kausi on pitkä ja kausi on aika tiivis. Aina tulee, jokaiselle jengille tulee vaikeat vaiheet. Semmoista odotusta, mikä on niin kuin haipattu, että klubi voittaa kaikki mennen tulle, niin eihän fudissa ole sellaista. No mut mennään puhumaan voitoista. Kuitenkin peliä mennään aina voittamaan. Kyllä. Kerro Harri, millä tavalla ja mitä sä lähtisit niin kuin vetää taktisesti, että mitkä on sun niitä tärkeitä juttuja, että HIFK painaa klubi ohi? No, meidän pitää muistaa, että kaveri kärki on kuitenkin niin kuin taitava ja terävä, eli erittäin tiivis puolustus, mutta niin kuin näissä aikaisemmissakin derbyissä, niin mehän ei olla lähdetty mihinkään bussitaktiikkaan, vaan me ollaan lähdetty ihan tasapainoisesti pelaamaan ja vastaamaan siihen niin kuin semmoisella aktiivisella jalkapallolla, että mä en usko, että IFK on kuitenkaan semmoinen joukko, joka pystyy passiivisella pelitavalla niin kuin hoitaa näitä, vaan enemmän se, että silloin kun kaveri hyökkää, niin meillä on linjat kiinni, meillä on parhaat topparit kentällä ja pitää sen oman pään puhtaana, mutta sitten taas toisinpäin, niin silloin kun paikka tulee, niin meillä on hyvät hyökkääjät, niin ne hoitaa sitten sen oman niin kuin ruutunsa. Ketkä sä koet, että on niitä tärkeitä pelaajia, joita pitää niin kuin nousta niin kuin tossa pelissä? Ylitse muiden? No meillä on niin kuin meidän tietenkin topparit Aho ja sitten meidän Toijalan mies Virtti Jokin. Mä haluan, että tai heiltä niin kuin odotan niin kuin semmoista, että he on isoja kundeja ja pystyy pitämään niin kuin, pallon pois niin kuin meidän boksista. Sitten taas keskikentällä niin meidän Röyhiä, Gela, että niin kuin antaa kaikkensa ja sitten taas hyökkäyksessä, niin nyt mä antaisin Mäkelälle vastuuta kärjessä, ehkä jopa avaukseen, Salmari, että näin. Ja sitten tietenkin pelirakentaja, jos voidaan sanoa siinä keskikentällä, niin tietenkin väykkä, mutta mä en nyt lähtisi, mä oon siellä ollut tosi tyytyväinen niin kuin kaikkien niin kuin näissä muutamassa edellisessä ottelussa, muutenkin koko ajan, tämä syyskausi on ollut ihan hyvä. Ja lähdetään tekemään sitä samaa, ei tarvitse periaatteessa muuttaa mitään. Ja kun tehdään sitä omaa juttua, kaikki tietää mitä ollaan sovittu, niin ei lähdetä sellaiseen niin yliyrittämiseen, vaan pelaa sitä omaa putista, luottaa omaa duunia. No, miltä toi kuulostaa? Mitäs klubi hoitaa tämän pelin? No siis, ottaa vähän jopa, tai niin kuin tekee paha sanoa, että ei tänne pitäisi tulla nöyristelemään ja ole silleen niin kuin haitari pystyisi. Me ollaan kuitenkin klubi ja me tullaan voittaa tuo matsi. Meillä on täysin ylivoimainen materiaali ja
Mutta jos haluaisi sanoa sen, että pelataan omaa peliä, niin nyt tällä hetkellä mä en haluaisi, että me pelattaisiin meidän omaa peliä. Eli kyllä mä, kun oli puhetta luotosta banaa ja sen systeemiin, niin onhan se kieltämättä, se on niin kuin, että on opetettu pelkäämään tavallaan voittamista. Kaikki paikat, missä on mahdollisuus pallon menetyksiin, niin on tällä hetkellä ollut, että ainoa, joka saa haastaa Odu tai Morelos. Eli mä toivoisin vaan sitä, että se olisi aggressiivista. Se olisi, okei, jossain derbyys siitä on nähty vähän välähdyksiä, että tavallaan on lähdetty siihen niin kuin pelin virtaan mukaan ja ollaan niin kuin hyökätty rohkeasti. Mä luulen, että meidän niin kuin, meillä on sen verran kovia kundeja siellä, että Aho ja Pirttijoki on kuitenkin siinä vaiheessa niin kuin kaikki kunnia heille, mutta mä luulen, että me niin kuin pystyttäisiin ne jätkät haastamaan, jos me pistettäisiin oikeasti vauhti päin. Sitä ei ole vielä tapahtunut, edellinen peli on 0-0 ja 2-1, ettei se mitään. Kyllä, kyllä ei, enkä mä sitä sanokaan, mutta että mä niin kuin sanon se, tai väitän kuitenkin, että jos me saataisiin ne kundit niin kuin pelaamaan hyökkäysvoittoisemmin, jos me periaatteessa niin kuin avattaisiin urut, niin kuin ehkä joskus mursuaikana klubi teki, niin silloin me ollaan aika vahvoilla, mutta että se on niin kuin sanoin, niin suoraan sanottuna vituttaa olla silleen, että tulee tänne niin kuin sanoin, että mä en halua, että pelataan meidän omaa peliä, koska tällä hetkellä se oma peli on hieman tahmeeta ja Lukos on ollut aika pitkä. No mut mennään sitten kannattajan rooliin. Äijät on kuitenkin molemmat aika aktiivisia hahmoja molemmissa päädyissä, niin mikä on kannattajan vastuu, tehtävä ja mitä saadaan, niin kuin, että se ei ole vaan, että niin kuin, vaan sieltä päädyissä huudella, että saataisiin se koko niinku katsoma messiin, mutta että aloitetaan sitten vastuusta ja siitä, että millä tavalla, niinku, mitä te koette, että se kannattaa tehtävä rooli on nykyään pelissä? Mun mielestä se on niinku, mulla on käynyt esimerkiksi tällä kaudella sillä tavalla, että joku ottelu on jäänyt väliin ja jos siinä on tullut tappio, niin melkein syyttänyt itseään siitä, että kun ei ole antanut, jäänyt jossittelemaan, että olisiko pystynyt niinku omalla kannattamisella vaikuttaa, koska mä oon, voi kuulostaa jotenkin hirveän yliammutulta, mutta mä oon itse havainnut kuitenkin sieltä katsomosta käsin sitä, että varsinkin päädystä kannatetaan kovaa. Ja tietyille pelaajille huudetaan ja omia tuetaan, niin se näkyy niiden otteessa, ihan koska se on kuitenkin älytön se yleisön paine. Ja mun mielestä IFK on silleen, meillä se niin kuin korostuu vielä, että jossain ehkä pienemmässä seurassa niin, on ehkä helpompi jopa suoristaa se selkäkin, kun ei ole sitä niin kuin yleisön painetta siinä, että meillä annetaan niin kuin tukea ja sitten taas vaikeilla hetkillä niin annetaan myös palautetta ja tsemppiä, että se niin pakottaa myös pelaajat tekemään omaa duunia. Kyllä se tulee niin kuin vaikuttaa. Ja kova annetaan sitten naapurille annetaan niin palautetta siellä ja näin. Kyllä se on huomattu, mikä vaikutus sillä on. Kyllä mä edellisessä SJK-pelissäkin niin pidettiin niin kovaa mökkää, että se vaikutti sekä maalivahti Aksalun että herran riski niin kuin suorituksiin ihan selkeästi. Et kyllä siitä tuli hyvä fiilis, että näki, että oli oma toiminnan. Oli ihan selkeä vaikutus niin kuin sinne kentälle ja niin heidän suorituksiin. Siis nyt täytyy olla kyllä ihan samaa mieltä. Kyllähän se jokainen tietää, että siis painekattila. Mitä enemmän siellä on niin kuin tryggiä siellä kentällä, niin se on niin kuin, että sä et voi suoristaa selkeä. Se jokainen ihan varmaan pelaajakin antaa enemmän silloin, kun se tietää. Että niin kuin, ja ylipäätänsä Suomessa pitäisi päästä enemmän siihen, että se futa ja duuni, että se merkkaa. Että jengi niin kuin näyttäisi sitä kaikkialla. Ja kyllä se niin kuin kannattajan vastuu on. Kannattaja on seuraa, osa seuraa ja oikeastaan isoin osa seuraa. Nimenomaan. Tuossa olen ihan samaa mieltä, että isoin osa. Muuten ei kannata pelata, niin, koska kenelle sitä sitten tehdään. Ennen kuin omaksi huviksi siellä pelaa. Että jos haluaa omaksi huviksi pelaa, voi mennä pelaa harrastetta niin kuin kuntoilun mielessä, mutta toi on kuitenkin yleisötapahtuma, yleisölle sitä tehdään. Kyllä. No millaisia, mun mielestä se haaste on siinä, että tavallaan, että se on ne päädyt, jotka huutaa. Miten me saataisiin se koko nippu niin kuin huutaa siellä niin? Onko siihen missään? Se tulee ajan kanssa, mutta mä en näe sitä niin kuin mitenkään, että kyllä mä oon sitä mieltä, että kaikissa derbyissä ja monissa kärkiotteluissa, mitä me ollaan pelattu, tai näissä, mitkä on vetänyt eniten porukkaa, niin kyllä siinä on ollut muukin katsomo erittäin hyvin mukana. Ja se on helppo sitten ryhtyä siihen ja yhtyä siihen fanipäätyjen mökään, kun joku on tehnyt sen aloitteen ja rikkonut sen jään. Et loistava meininki on ollut, että oikeastaan enempää mä en olisi vielä muutama vuosi uskaltanut edes toivoa, että tilanne voisi olla, mutta tällä hetkellä mä oon tosi tyytyväinen. Sitten kun me nähdään, että joka tapahtuma on mennyt taas askeleen eteenpäin, että kaikki kehittyy, että yhteislaulut, eli chantit ja tifot ja kaikki tämmöinen, niin se tulee koko ajan porukalle tutummaksi ja tutummaksi, ja sitten kulttuuri kehittyy
otteluottelulta. Tiedän, onko sulla siihen? Niin, siis kyllä esimerkiksi jos miettii meidän Kiitää tai siis sanotaan vanhaa Silveriä ja miksikä nyt haluaa kutsua mut Itäkatsomoon, niin kyllä miettii sitäkin, että siellä on paljon niin pitkä linja kausarijengiä ja uutta jengiä ja jengi yhtyy kuitenkin pelitapahtumiin. En mä tiedä, niin kuin, jokainen kantaa oman vastuunsa tavallaan, että kyllä se tulee ajan myötä, siellä on se väki, joka haluaa tavallaan osoittaa myös ääneen kannattavansa ja tukensa, että mä en ehkä kantaisi semmoista hirveä, että niinku, se on ehkä meillä sellainen, ja se on vähän teennäistä, jos me ruvetaan niinku miettimään, että millä me saatais noikin messiin. Kyllä ne tulee messiin, jos ne haluaa tulla messiin. Ja se tulee pitkään, ja se on periaatteessa, että siinä vaiheessa kun niinku laajat kannattajapäädyt esimerkiksi alkanut kasvaa, ja huomattu, että niinku se ääneen kannattaminen ei ole Suomessa niinku pelkkiä dorkien hommaa, tai niinku tiedät sä, että se ei ole mikään semmoinen niinku outo juttu enää. Että sinne menee vaan niinku jotkut, tiedät sä, yhtään ihmisiä nyt niinku lokeroimatta, mutta et se ei ole semmoinen, että kummajaista juttuja tai niinku tuolla on noin 5 jätkää, jotka huutaa täällä jotain. Niin kyllä se lähtee leviämään ja sitten toisaalta kyllä meidän täytyy, niinku, meillä on Suomessa helvetin hyvä jalkapallokulttuuri, sitä on ihan turha tavallaan aina verrata ja aina miettiä, miten me saisi, totta kai aina miettiä, miten me saadaan kehitettyä ja miten me saadaan niinku ottelutapahtumat paremmiksi. Tämä ei tarkoita missään nimessä sitä, mutta että niinku, meidän jalkapallokulttuuri ilmentyy tietyllä tavalla. Niillä kaikille, jotka tulee paikalle, jotka osoittaa tukensa seuraa kohtaan. Tietenkin sitä aina toivoo niinku intohimoisempaa suhtautumista, mutta se on mun mielestä yksilön vastuu. Ja tavallaan se on kiirehtimistä, jos me niinku koko ajan mietitään sitä, että pitää miettiä omaa tekemistä. No, mennään heti takaisin peliin. Mikä niinku vastustajassa herättää tunteet? Koska tämä on kuitenkin stadion, kun pelataan totta kai niin kaupungin herruudesta osittain, mutta että onko se vastustaja jengissä jotain, että mikä saa niin veren kiehun? Mäkelä. Noniin. Okei, no mä meinasin jo tähän sanon. Oikeastaan, no hän sanoo Mäkelä, tietenkin on omat niin kuin historiat ja antipatiat varmaan häntä kohtaan. Mutta kyllä, jos mä puhun ekaan, mikä meissä herättää tunteita, niin kyllä meissä... Eikö vastustajassa nimenomaan? Joo, mutta mä käännän tämän niin toisinpäin siinä mielessä, että mikä meillä on, niin kuin, mitä heillä ei ole. Meillä on kuitenkin omat pelaajat, ketkä pelaa meidän seuralle. Että vastustaja mun mielestä... Että Kaikki on klubin junnoja. No, tuohon mä lähden, toi on vähän kärjistettyä, mutta se, että kuitenkin... Ostojoukkue aika pitkälle sieltä sun täältä. Suuri osa pelaajista ei osaa laittaa Suomeen kartalle edes vielä muutama vuosi sitten. Et kyllähän niin kuin tilanne on se, että voiko tämmöisillä kavereilla olla niin kuin tunnetta, vai käykö ne vaan nostaa sen liksan ja sitten katselee, että missä ne viettää kesälomaa. Mut Harri, että sä ihan tolleenkaan voisi sanoa. Teidän kausi näytti oikeasti aika crazyltä, mutta sitten tuli Muurinen, jolla on aika kova historia toisessa joukkueessa. Väykkä, Mäkelä. Niin kyllähän teilläkin on sillä... Oletko sä oot tosi En mä väykkää, mä en toi oli Nikolaksen haku, ei mulla väykkää. Joo, mutta tavallaan niinku, että on kuitenkin niinku kertomaisin. On klubitausta, mutta enemmän mä näkisin... Enemmän mä näkisin, siis Kyrsälästä kotosin Lahdessa pelannut jokerit, pelannut klubi. Väykkähän on niinku journeyman, eikä siinä mitään... Silloin kun oli klubi, se oli hyvä klubille ja väykkää on niinku, mulla ei mitään häntä vastaan. Ja hän on mennyt seuraan, hän ei ole... Missään vaiheessa on ollut persettä tai ollut mikään, että odotan, että pääsen Klakkenin eteen röödä päällä, niin kuin Henri Määttä kirjoittanut Mäkelän suuhun. Ja siis tämmöistä, se on niin kuin, Mäkelää oikeasti, se ei ole enää niin kuin hyväksyttävää. Mutta enemmän mä miettisin kaikki näitä junnupelaajia. Totta kai se on selvää, että jos se ei ole omi junnu, niin ne on tullut klubin ränkeistä. Mutta silloin niin kuin mä mietin sitä, että mistä tulee tavallaan se, että niin kuin omi äijii. Onhan ne omia, okei, mutta ne on semmoisia kundeja, jotka ei mahtunut enää meille. Niin sen takia ne ehkä pelaa sille niin onhan se totta, että meillä on kavereita, jotka ei välttämättä osannut pistää Helsinkiä kartalle. Mutta itse asiassa niistäkin mä katson, minkälaisen niin pieteetillä joku Taivoskula on, minkälaisella niin kuin mullakin identiteetillä pelaa esimerkiksi Odu, niin en mä menisi syyttää, että ne nyt ei pelaa logolle. Et on siellä totta kai, niitäkin on näinä vuosina nähty ja ihan aiheesta sanoit, en yhtään tai sillä lailla taka-askeliin. Siinä, että myönnän tuonne. Totta kai niitäkin tulee tuossa. Ja en mä ole ihan niin kuin varauksetta meidän värväyspolitiikan kannalla. En missään nimessä. Joo, mutta ei kyllä. Mutta pitää myös huomata, että tuosta värväyspolitiikasta mun täytyy, mä tota eilen illalla mietin, ja mun täytyy olla niin kuin IFK, kun on monilajiseura. Pelataan useita. Ollaan monessa lajissa mukana. Ja tietenkin jääkiekko ja jalkapallo isoimpina. Niin kyllä mä oon niin sitä mieltä, että IFK on aivan loistavasti onnistuttu tämä rekrytointipolitiikka sekä kiekon puolella että futiksen puolella. Että oikeastaan aika lailla sama ajatus. Elikkä
ei niinku ihan lähdetä niinku ottamaan pelaajia vaan pelaajien takia, vaan kyllä niinku katsotaan sitä, mikä henkinen tyyppi on kyseessä, sopiiko se meille nimenomaan ja että miten se suhtautuu seuraan. Et tällä hetkellä niin mä oon tosi tyytyväinen. Ei ole yhtään oikeastaan semmoista kaveria, tai siis ei ole, tällä hetkellä ei ole semmoista tilannetta, että mä haluaisin jonkun meidän jätkistä pois nimenomaan sen takia, että mä en koe, että tää on niin kuin meidän mies, vaan meillä on joka jätkä ihan valmennuksesta lähtien niin on niin kuin seuran takana, huolimatta siitä, että okei, klubi on saanut temmeltä, että täällä on aika pitkään ja on niin kuin futiksen puolella suurseura pienessä maassa. Pakosti tulee tilannetta, että siellä niin kuin osa pelaajista, heillä on sitä historiaa, mutta se, että miten he kokee meidän nykyisen toiminnan ja sen tulevaisuuden, niin nyt on saatu semmoisia kavereita, jotka rakentaa meidän kanssa niin kuin tulevaisuutta. Ja on siitä tosi, tosi iloinen ja mennään pienillä resursseilla ja siitä huolimatta meillä on hyvä joukkue. Joo, ja siis täytyy antaa, ei niin kuin pelkkää piikitystä täytyy sanoa, että kyllähän IFK tekee jotain oikein. Siis se on hyvä, että meillä on niin kuin vastavoimia. En mä tiedä, toivoksi mä, että säilytte niin kuin derbyjen takia, mutta tarkoitan, että se on, ei voi kiistää sitä vaikutusta, mikä sillä on, että tota, Helsingissä on niin kuin oikea helsinkiläinen vastavoima. Totta. No tota niin, paljon peli päättyy. Tuomo voi aloittaa tää kertaa. Tuomo kertoo. No mä tota noin, niin sanon, että klubi hoitaa sen. Kyllä se on tiukka, siis kyllä noi derbyt on osoittanut sen, että kyllä niissä niinku on jotain ekstra latausta. Että ei se peli niinku, mutta mä sanoin, että me voitetaan 3-0. Harri. Mä toivon, että me voitetaan 3-1 tai 3-0, mutta tota, mä luulen, että se päättyy silti meille 2-1. Okei, okay. Kova. Tota, niin ennen kuin lopetetaan, mitä tota, niin teidän kannattajaryhmät, missä te tapaatte ne peliin? Haluatteko pistää omille faneille tai omille kanssakannattajille jotain viestiä, että minne pitää tulla? Ja IFK-fanithan kokoontuu perinteisesti siellä Huukin terassilla, eli kisahalli eteläpäädyssä. Ja tota, siellä on kokoontuminen noin kello 16, sinne rupeaa porukka valumaan ja sieltä lähtee sitten starttaa marssi. Viiden jälkeen tai viiden pintaan. En nyt ihan minuutilleen muista, mutta siinä viiden aikaa ollaan lähtenyt. Mä en muista aikataulua kanssa, mutta 5 penniä on meidän kannattaja ravintola ja siinä ympäristössä siitä lähdetään ja tota, niin marssitaan aika varmasti myös stadion. Hyvä. Tota, niin, tässä ollaan. Derby kuitenkin ensi viikon perjantaina. Te kuulitte täältä näin, että mitä mieltä nämä herrat on pelistä. Päättäkää te, kommentoikaa tää alle. Seuratkaa jalkapalloa paikalla, seuratkaa meitä painamalla Facebook-tykkäyksiä ja jakakaa näitäkin juttuja. Ensi kerran Byyri on paikalla pelissä. Itsessään, jos teillä on jotain kommentoitavaa, tulkaa vetää hiasta ja tulkaa sitten pelin jälkeen haastatteluun. Kiitos paljon, palataan.